Kiuruveden 20. iskemäviikko on lauantain päiväosuudessa menossa eteenpäin ja tuossa noita aiempia iskemämestareita juuri kuultiin ja viime vuoden miesensarjan voittaja Keijo Hietikko myös yksi heistä. Miltäs tuntui tuolla toisten kanssa vetää? Kyllähän toi aina yhtä hienoa on päästä lauleskelemaan, kun noin paljon porukkaa ja kaikki taputtaa, niin se on hienoa. Siellä kuultiin myös kappale runojaan. Onko tämä ihan sulle tehty vai oletko itse ollut sitä tekemässä? Tämä oli koulun ikallisissa kävin sen artistivalmennuskoulutuksen ja siellä sai joko itse tehdä tai sitten tilata tai siellä oli koneella oli valmiita biisejä meillä, eli lista, että sai valita. Ja mä otin sitten sieltä, katsoin, että siellä oli Hinkkalan Eijan sanotuksia ja Karppisen Jukka oli sen säveltänyt sen kappaleen. Ja sieltä katsoin, että siinä oli hyvä rytmi ja sitten rupesin katselemaan sanoja, että nekin on ihan ok, että minäpä kokeilen tota. Ja sitten se jotenkin se jäi ja sitten tehtiin se levylle. Oli hyvä biisi. Se on saanut ihan hyvää palautetta ja tuntui myöskin nyt tämä yleisö ottavan sen täällä oikein mukavasti vastaan. Joo, kyllä kovasti ainakin taputtivat, että varmaan meni perille. Tuolla on nyt tämän illan finalistit jännittävät tätä päivän hitautta, että miksi se ei etene eteenpäin. Varmasti hyvässä muistissa, että miltä viime vuonna tähän aikaan tuntui. Joo, kyllä sitä itse muistaa, että kun kuuli edellisenä iltana, että pääsee finaaliin, niin sitä käveleskeli sitten vain ympyrää, eikä oikein niin kuin päässyt juttelemaan kenenkään kanssa, kun jännitti itse niin lujaa. Ja tässä kun seuraa näitä tämän päivän finaalistia, niin tuntuu, että ei ne hermoille yhtään, että jännittääköhän niitä yhtään. No sen verran voi sanoa, mitä itse on jutellut heidän kanssa, kyllä jännittää, vai onko ne niin hyviä sen peittämään, mutta kyllä siellä sitä jännitystä on ilmassa. Joo, kyllä. Miten tämä vuosi muuten mennyt? Onko musiikki pysynyt matkassa mukana? Joo, viime vuonna kisan jälkeen mä sain orkesterin kasaan ja nyt ohjelmistoa raavitaan kasaan, että katsotaan, koska päästään keikalle. Että työtä se vaatii vielä. Kumpi osa musiikkia on sulle tämmöinen parempi, nopeatempoisemmat, da-da-da-tyyppiset vai sitten nämä balladiomaiset? Mä tykkään enemmän kyllä laulaa noita balladeja, mutta totta kai noin nopeekki, että siinä pääsee sitten vauhtiin ja yleisö rupeaa hymyilemään, niin se on hieno juttu aina. Pitäisi saada yleisökin hymyilemään, ettei pelkästään vain surullisia lauluja lauleskella. No vielä on kuitenkin nenäliinoja kaupassa, jos oikein herkistyttää, että se on sitten ilo ja vähän tämmöisiä tunteenkyyneleitä, mitä tällä viikon mittaan valuu. Joo, näinhän se on. Siinä vähän tytöt näytti flossauksen mallia, tuolle ilmeisesti osa yleisöstäkin lähti mukaan. Onko tullut itsellä reenattua tätä aiemmin? En ole uskaltanut kokeilla, koska mä tiedän, että se ei tule onnistumaan, mutta nyt kun mä katsoin, kun tytöt tuossa paino menee, niin mä hiljaa itsekseni tuossa vähän kokeilin, että mitenkä se onnistuu, eikä se kyllä onnistukaan. Sellaista. Niin sanon Mikakin, että vaikka hän on entinen rumpali, niin ei lähtenyt vielä, mutta ehkä jonain päivänä pitäähän haasteita olla. Joo, kyllä tuntuu, että neljä raajaa on, niin ne on ylimääräisiä ja tuntuu olevan kaikki, kun yrittää sitä tehdä. Niin. No, kaikki ei osaa kaikkea, mutta jokainen kuitenkin jotakin ja sehän se riittää. Joo, näinhän se on. Jäädään katsomaan, kuinka illalla käy sitten sinun seuraajalle, että kuka sieltä lähtee tätä tietä jatkamaan, mutta nautitaan Kiuruveen tunnelmasta. Jes.